Aa, joku mini-tubettaja, mitäs Jonne fanini täällä tekee? Minä tulin kertomaan sinulle, kuinka paljon rakastan videoitasi, Jakki Miimikko! No, olen imarreltu, mutta panoa vittu sitä. Minä en halua kuulla tarinoitasi. Minä tarinoita tullut kertomaan vaan ihailujuttuja. Vartijat, se tuli mun lähelle! Hakatkaasi! Okei, nyt tulee turpaa, saatana! Pyrkele! Siitä ja... Siitä ja no niin! Ei minua! Minua ei saa lyödä! Hän teki finaali-iskun! Ystävääni! Auta Make! Miksi minun nimeni on Make? Siis miksi kaikkien nimi pitää aina olla Make? Vihaan äitiä ja isää, kun nimesit Makeeksi. Anna sen nimikriisin olla. Tulla hakataan toi. Jakki Miimikko ei hakata! Ja se on sääntö täällä Jakkilandiassa. Ole hiljaa! Pyrkele. Pyrkele! Minä en ehkä ole mikään Jonne, mutta minä kuitenkin olen sinun farsi! Tai olin! Olen palannut! Jakki Miimikon taru on loppunut. Olen vain Miimikko. Muista kertoa äidille terveisiä. Sinne meni taas yksi tubettaja! Selvä. Hakataan seuraavaksi Chaos Seal. Kuulostaa pelottavalta, mutta hakataan se kuitenkin. Tämän eeppisen velikohtauksen jälkeen Jonne-porukkamme lyöttäytyi yhteen tämän Makeen kanssa. Niinpä tämä uusi kolmikko ystävyksineen lähti seikkailemaan. He näkivät, kuinka poliisi istui Jakki Miimikon päälle. Jakki Miimikko ei ollut enää mitään. Hänet vangittiin, koska hänellä oli liian paljon tekijänoikeusrikkomuksia. En minä tiedä, saatana! Siellä sä nyt itkee! Kuitenkin Make liittoutui heidän koplaan. Ja hän vaikutti olevan todella itsevarma. Hänellä oli jopa oma puku. Eli Jonne-porukka on valmis.